Naudan sisäfileen leikkaaminen pihveiksi. Tässä on, meillä on naudan sisäfile, mistä on kalvo poistettu ja leikataan siitä nyt nättejä pihvejä. Se mikä on tärkeää, niin pitää katsoa nämä lihassyyt, jotka menee tässä fileessä. Ne ei mene ihan tämän fileen suuntaisesti, vaan pikkusen tällain vinottain. Ja ne pihvit pitäisi leikata mahdollisimman paljon syitä vasten, jolloin se syy rakenne jää niin kuin lyhyeksi. Silloin pihvistä tulee helpommin murea paistettaessa. Elikkä siis se pitää leikata vähän näin niin kuin vinoon. Katsotaan miten ne syyt menee. Leikataan niitä vasten. Nättejä pihvejä. Näitä ei oikeastaan tarvi mitenkään nuijia, että sisäfile on mureeta. Tää on ihan paistovalmista. Ja nyt paistetaan kunnon pihvit naudan ulkofileestä. Mulla on tässä 3 naudan ulkofilepihviä. Mä oon leikannut kalvottomasta, vähän tuommoisesta marmoroituneesta naudan ulkofileestä. Ne on ihan huoneenlämpöisiä, ne on melkein tunnin ollut nyt huoneenlämmössä peitettynä. Mä oon just ne maustanut suolalla ja mustapippurilla. Maustumisen voi tehdä myös paistamisen jälkeen, mutta mä oon tehnyt sen nyt etukäteen. Niin kuin aina naudanlihaa ruskistettaessa tai paistaessa, niin pannu saa olla melko kuuma. Aloitetaan sillä, että pistetään pikkusen rypsiöljyä siihen pannulle. Se näkyy, kun se alkaa vähän elää tuossa pannun pinnalla, niin tietää, että pannu on kuuma. Sitten pienen nokaren voita. Se saa siinä sulaa. Ja kun tuon sulaneen voin vaahto on kadonnut, niin tietää, että siitä voista on vesi haihtunut ja se alkaa pikkuhiljaa ruskistua. Voidaan siirtää pihvit pannulle. Se saa siinä ihan rauhassa paistua. Ei tarvi hirveästi niitä siinä välillä käännellä. Ja nyt me tehdään semmoset pihvit, jotka on pikkusen punaiset sisältä. Niin siinä vaiheessa, kun tähän pintaan alkaa nousta vähän tollasia pisaroita, niin pihvi alkaa olla kääntövalmis. Kurkataan se vähän, miltä se näyttää siellä paistopinnalta. Pikku hiljaa alkaa tulla väriä. Noin. Vähän siirretään niitä, että saa sitä rasvaa sinne alle. Nyt pinta alkaa pikkuhiljaa hikoilla. Elikkä ne on kääntökunnossa. Tässä kohtaa mä lisään pannulle pikkusen timjamia ja tämmösiä valkosipulin palasia. Antaa makua tohon rasvaan ja myös siihen lihaan. Käännetään pihvit. Aika hyvä väri. Ja nyt jo huomataan, miten tää alkaa vähän tommosia punaisia nestepilkkuja tulla tuohon pintaan. Pihvi alkaa olla lähellä mediumia. Se ei toki tarkoita sitä, että pihvi olisi vielä valmis, koska pihvinkin pitää antaa hetki vetäytyä,
ennen nauttimista. Mä siirrän ne folioon. Näin. Meillä on hyvät maut tässä pannulla, kaadetaan. Laitetaan vielä vähän tota rasvaa siihen ja noita valkosipuleita ja yrttejä mukaan. Ei tarvi mitenkään tiivisti painella. Löysästi folio kiinni. Siinä jos ne 5 minuuttia saa olla, niin kypsyys on täydellinen.